tuomari käy läpi ottelijoita. Yhdellä on valmis. Viimeinen mieskään nurkassa ei nukahtanut. Kohta lähtee illan viimeiset, eikä ole nimittäin hitaa. Veikkaan, että on aika nopeet nyt tulossa. Nyt mennään aivan täysin. Nyt kannustetaan niin paljon kuin meistä lähtee ääntä, ihan oikeesti. Nippa mainitaan Karelia Knight Fight 4, viimeinen puolikas. Nyt kannustetaan vielä loppuun asti. Tässä on viimeiset menossa. Näinkin voi käydä. Se oli ilmeisesti siinä. Oliko se siinä? Joko riittää?